Ja sullakin on miekka. Sotilailla on miekat. Pakko olla mullakin. Sotilailla? On kyllä aina yhtä rauhanomaista tää niiden touhu. Mulla on miekka, koska Eki antoi sen mulle. Mistä sä tunnet Ekin? Kunhan tunnen vaan. Säkin tunnet. Mä tiedän, että sä tunnet. Mitä sä haluat? Te olitte keikalla. Mä haluan tietää, mitä siellä tapahtui. Minkä takia? Koska Eki on kadonnut. Mitä? Miten niin mitä? Oliko se niin huono? Mä en sanonut mitään. Siksi juuri. En mä edes ajatellut sitä. Mitä sä sitten ajattelit? Muurahaisia. Mä olen aina pelännyt muurahaisia. Mä olen aina rakastanut muurahaisia. Mä olen aina rakastanut talvia. Silloin ei ole muurahaisia. Luonto nukkuu. Minä valvon. Sä olet muurahainen. Me kaikki ollaan. Miksi sä sitten tutkit niitä, etkä meitä? Koska meitä ei voi katsoa kaukaa. Niin kuin tähtiä. Ei nekään tiedä, että ne on kuviossa. Tismalleen. Ja sä jäit tänne. Tähän kaupunkiin. Koska sä rakastat muurahaisia. Pakko saada tutkimus loppuun. Ja nyt täällä on rauhallista. Eli tavallaan tää on hyvä sulle. Että kaikki lähti pois. Jep. Hyvä tutkimukselle. Mutta sä viihdyt yksin. Et sä muuten tekis sitä. Niin. En kai. Mäkin viihdyn yksin. No se on mielenkiintoisempaa. Miksi? Koska yksin syntyy aika pieni kapina. Niin. Mutta mähän olen yksin. Tai se on mulle yhden tekevää, onko mun ympärillä ihmisiä. Mä olen yksin joka tapauksessa. Sillä jotenkin se, mikä muut ihmiset ajattelee ihmisenä, ei ole mulle ihminen. Ei siinä merkityksessä ainakaan kuin muille. Mikä se sitten on? Algoritmi. Tietokäsittelevä algoritmi. Kamaa tulee sisään, se prosessoidaan ja sitten kamaa tulee ulos. Me ollaan siis kaikki vaan suuria suolistoja. Niin. Se ei ole kiva ajatus, kun on äitinsä kuolinvuotena. Tai ylipäätään ihmisten seurassa. No miten mä olen erilainen? Et kai mitenkään. No jos mä haluan olla yksin, ja sulle se on se ja sama, olet sä yksin vai et, niin mitä me tehdään täällä? Ehkä me halutaan olla yhdessä yksin. Ehkä me ollaan muodostelma. Tai sitten sä haluat multa jotain. Mä haluan tuntea sut. Miksi? Miksi mut? Kai siitä syystä, miksi kukaan haluaa ylipäätään tuntea ketään. Eli minkä takia? En mä tiedä. Kai algoritmit toimii niin. Eli sä et tiedä, minkä takia sä pyysit mut tänne tänään. Sulla ei ollut mitään syytä. Ei. Eikä sulla ollut mitään syytä suustua. Oli. Mä haluaisin tietää, minkä takia sä kysyit mua. No siihen ei ole vastausta. Ainakaan mitään, mitä minä tietäisin. On siihen pakko olla jokin. No ehkä sitten sen takia, että se bändin laulaja on mun kaveri. Ja ne kaipaa yleisöä. Joten mä ajattelin, miksi en kutsuisi sua. Tän mä arvasin. Mä arvasin, että sulla on joku syy. Ja hyvä niin. Sä taisit tavallaan toivoa sitä. Sä taisit toivoa, että mulla on sulle joku suuri suunnitelma. Mä halusin vaan tietää, mikä se on. Ja nyt sä olet pettynyt. Koska se ei ollutkaan mitään salaista kapinaa. Nyt sä spekuloit. Niin spekuloin. Mutta nyt mä taisin nähdä sun algoritmisi. Eikä se ole kaunis. Harva on. Hyvästi. Hyvästi.
tahdon tietää sen sotilaan. Se liikkuu täällä toisina, norkoilee, hyypiä. Se kerran puhui Ekin kanssa. Mitä asiaa sillä oli? En kysynyt. Odotin, että se joskus kertoo. Ei ole kertonut. Siinä ei ole mitään järkeä, että se veljeilee niiden kanssa. Ei. Siinä ei ole mitään järkeä. Eikä siinäkään, että se valehteli sulle. Missä kohtaa? Ei se olisi koskaan sinne ketään pyytänyt vaan pitääkseen sen laulajakaverin tyytyväisen. Ei, ei koskaan. Ei se välitä sen kavereista. Ei näköjään. Mutta se välitti musta, vaikka me ollaan tavattu ehkä 2 kertaa. Miksi valitsi mut? Hyvä kysymys. Vähän liikaa, vähän turhan hyviä kysymyksiä. Mitä te oikeastaan täällä teette? Mistä sä tunnet sen alun perin? Samassa koulussa. Me oltiin siellä molemmat yksin. Sieltä mä sen tunnen. Mut en tiedä, haluuko Eki. Mä kerron, mitä me tehdään. Se on tarkka siitä. Mä en usko, että Eki halus, että sä tiedät siitä miehestä. Enkä mä usko, että se haluaa, että sä tiedät, minkä takia se valitsi mut. Eikä se todellakaan tunnu haluavan, että me mietitään, missä se on. Joten... Ehkä niin on sitten hyvä. Sä ajattelet siis, että se jotenkin suojelee meitä? Niin. Varovainen mies. Tää sun Ekis tuntuu olevan aika monta asiaa. Mutta mun ystävä se ei koskaan ollut. Ei se ollut munkaan. Me vaan elettiin saman katon alla ja tehtiin yhdessä töitä. Mullekin se puhui niistä sen algoritmeista, sitä sen potaskaa. Mutta siihen se jäi. Aika karua. Mä taidan lähteä täältä. Loistava idea. Sä olet kujalla. Siellä sun kannattaa pysyäkin. Mutta sano, jos sä tarvit jotain. Vettä tai pirtu. Sitä meillä on paljon. Okei. Pistän korvan taakse. Tiedätkö, jotenkin mulle vaan tulee sellainen olo, että te ette ole mitään ihan tavallista vastarintaa. Ei. Me erottiin siitä porukasta aika kauan aikaa sitten. No, näkemiin. Kaikkea hyvää sulle. Tää on autiokaupunki. Mitä sä ajattelit nyt tehdä? Jatkaa hommia. Ei ne jää Ekistä kiinni. Okei. Hyvä juttu. Ja minä korostan, tämä on ystävällismielinen, rauhanomainen miehitys. Sotilaat eivät kanna aseita ja heidän tehtävänään on ainoastaan valvoa tilannetta ja turvata rauha. Ryhmittymät, jotka ovat jääneet kaupunkiin, ovat toistuvasti kieltäytyneet edes harkitsemasta evakuoitumista, joten meidän täytyy kiristää pakotteitamme. Olemme päättäneet katkaista seuraavan vuorokauden aikana koko alueen sähköverkon.
Minä olen Rock. Sä varmaan muistat mun siltä keikalta. Niin. Niin muistan. Ekillä ja sillä sen kaverilla, Augustuksella, niillä oli sellainen projekti. Millainen projekti? En mä tiedä. Enkä mä enää välitä. Se liittyy Siperiaan. Menneisyyteen. Mä autoin vähän, mutta paljon. Mua ei enää kiinnosta menneisyys. Mä vaan laulan. Okei. No, tänään ei tullut keikalle. Se on kadonnut. Se on sääli. Se oli mun ystävä. Se kuuli jotain mun musiikissa. Niin ne aina katoaa. Kaverit. Kaikki kaverit. Niin siinä käy. Niin. Totta. Ehkä se oli munkin kaveri, vaikka ei me kovin hyvin tunnettukaan. Ettekö? Ei. Se nimittäin pyysi, että jos se joskus sanoo tulevansa meidän keikalle, mutta ei tulekaan, niin pitää ottaa yhteyttä suhun. Koska se niin sano? Vähän aikaa sitten. Ehkä pari päivää sitten. Mitä se pyysi sua sanomaan? Että pitää mennä Jyrkänteelle katsomaan. Jyrkänteelle? Älä multa kysy. Täällä on muuten hyvää musaa. Täytyy tulla varmaan itsekin tänne joskus treenaamaan. Olen kova treenaamaan. Kerro Ekille terveisiä, jos näet. Lähti vesi. Kohta lähtee lämmitys. Hyvä vaan. Siperia opettaa. Sinä ja sun Siperia pentele. Siperiassa on meidän toivo. Tai meidän tuho. Meidän toivo on siinä, että me saadaan nuo sotilaat tuolla ulkona aisoihin. No mene. Käytä miekkaas. Joku päivä vielä meneenkin. Hyvä. Mä olen aina ihaillut sua siitä, että sä oot jäänyt tänne. Kammi on viimeiseksi vartijaksi, kun ovi on jo auki ja sisällä ei enää mitään. Miten niin ei mitään? Tää on meidän koti. Ei. Vapaat linnut on muuttaneet etelään. Evakuoituneet lomaparatiiseihin, naapurimaihin. Ei. Tämä paikka ei ole kenenkään koti. Eikä se koskaan ollutkaan, kun ne niin kärkkäästi lähtivät. Ei ketään kiinnosta. Ei. Ei ketään kiinnosta enää. Mua kiinnosta. Ja siitä hyvästä sulle papukaija merkki ja tappura kruunu, veli Augustus. Todellakin. Entä sä sitten? Entä tämä, mitä me tehdään? Se, mitä me tehdään. Katso ulos. Me kävellään hautojen välissä ja nauretaan. Tämä valtio enää kaipaa ihmisiä. Telkkarista tulee ohjelmaa. Metrot kulkee. Liikennevalot vaihtuu. Tämä on täydellinen valtio. Vailla ihmistä. Täydellisen matemaattinen. Täydellisen tyhjä. Niin. Mutta ennen mitä myöhemmin jokainen tyhjiö täyttyy. Mutta ei meillä, ei tämä tyhjiö, ei enää. Tämä tyhjiö täyttyy jollakin, jolla on vähän enemmän luonnetta. Mitä sä puhut? Kenen puolella sä nykyään olet? Mä en tiedä. Mutta ainakaan mä en halua jäädä siihen, mitä nyt on. Sillä mitä muka nyt on? Mitä sä olet saanut aikaa? Mitä me ollaan saatu aikaa? Sä olet loistava tutkija ja mitä sä olet muka saanut selville siitä, mikä on siinä sinisessä laatikossa? Mä näytän sulle, mitä mä oon saanut aikaa. Se on kaikki tässä. Se on kaikki tässä. Mä en tiedä, mistä olet saanut tän aineen, mutta mä tiedän, mitä se on. Sä siis tiedät? Tiedän. Ja olen tiennyt jo vähän aikaa. Miksi et sä ole kertonut mulle? Koska sä olet hullu. Kiitti vaan. Koska mä odotin oikeita hetkeä, ja nyt se tuntuu olevan tämä. Kerro mulle. Kerro mulle kaikki. Ennen kuin sä kerrot, mistä sä sait sen. Kun mä sain sen,
Se oli käsi. Käsi? Niin. Sitten se suli. Mitä sä teet? Ajattelin tässä hirttää itseni. Miksi? Koska Eki vei bensa ja tikut, kun lähti. Vei paljon muutakin, mitä nyt tulisi tarpeeseen. Mitä se sotilas tahtoi täältä? Se etsi meidän tutkimuskohdetta. Mutta se ei ole täällä. Eki vei senkin. Meidän pitää mennä Jyrkänteelle katsomaan. Kuka noin sanoo? Eki sanoo meille. Tai mulle. Mutta mä en kyllä tiedä, mistä Jyrkänteestä se puhuu. Mennään sinne. Ei. Mä haluan tietää tästä. Mitä te teette täällä? Mikä on niin pahaa? Olet sä varma, että sä haluat tietää? Miksi en olis? Koska mä en ole varma. Olisinko halunnut tietää? En enää nyt. Se on labyrintti. Siitä ei pääse ulos. Ei sun tarvitse suojella mua. Eki ei haluaisi tätä. Entäs sitten? Se on loistavaa. Eki ei koskaan kertonut tarkkaan, mistä se sitä löysi, mutta puhui aina Siperiasta. Löysi mitä? Tätä. Tätä möniää. Se pyysi mua tutkimaan sitä. Ja mä tutkin, totta kai. Se on orgaanista. Niin on. Eikä siinä mitään. Mutta otin sitä kerran palasen ja vein sen mikroskoopin alle ja poltin. Mitä sille tapahtui? Se paloi poroksi, mutta huomasin tämän. Se tunsi sen, vaikka olin huoneen toisella laidalla. Toistin kokeen niin, että olin 10 kilometrien päässä ja se teki sen taas. Mitä enemmän poltin, sitä enemmän sillä oli tuskaa tai jotain. Miten? Se on lomittunutta. Sen hiukkaset kommunikoivat keskenänsä toisen ulottuvuuden kautta. Tämähän on löytö. Niin minäkin ajattelin. Sitten katsoin sitä hiukkastasolla samalla kun poltin toista osaa. Ensin muutamat hiukkaset muuttuvat. Sen jälkeen ne lähettävät muutoksia edelleen. Ja jokainen hiukkanen kasvattaa eksponentiaalisesti niiden hiukkasten määrää, joihin se vaikuttaa. Kunnes kaikki ovat käytössä yhdessä köntissä. Mutta signaali jatkuu. Se lähtee tuonne jonnekin. Jonnekin, missä sitä on enemmän? Kyllä. Jossain sitä on laskujeni mukaan tonnin verran enemmän. Mutta pelottavaa ei ole se, että se reagoi kipuun, vaan se, mitä se tekee. Se kysyy. Kysyy toimintamalleja, vaihtoehtoja. Ja se saa toimintamalleja lukemattoman määrän. Mitä tarkoitat lukemattomalla? Tarkoitan sitä, että mikään ihmisen rakentama kone tai edes matemaattisesti määrittelemä luku ei vastaa tämän liman kapasiteettia. Sen laskentateho on käytännössä ääretön. Eli tämä möniä voi laskea kaikkien mahdollisten tapahtumien kaikki mahdolliset lopputulokset. Kyllä. Eli se on Jumala. Se tietää kaiken, mitä koskaan on tapahtunut ja kaiken, mitä koskaan tulee tapahtumaan. Kyllä. Ainakin siitä, minkä kanssa se on kosketuksissa. Tulelle se ei voi muuta kuin lähteä. Kaikki nämä kuukaudet mä tiesin, että sulla oli täällä jotain arvokasta. Mutta mä koskaan arvannut, että se olisi jotain tällaista. Se on täydellinen algoritmi. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kyllä. Ei. Ei. Tärkeintä on nyt tietää, kenen käsiin tää päästetään ja kenen ei. Sä et ymmärrä. Se ei ole kenenkään mun käsissä kuin sen itsensä. Sitä voi kontrolloida. Se on meillä purkissa. Ei. Kun sä laitoit sen siihen purkkiin. Sitä tuli se purkki. Ja se voi olla muutakin. Se voi olla keho. Se voi olla ihminen. Mäkin pelkäsin sitä alkuun. Sitten mä ymmärsin, ettei sillä ole tahtoa. Sillä on vain refleksi. Sekö ei reagoi?
Ei. Mihinkään muuhun kuin tulee? Ei. Se on kuin jäkälä. Täysin kuollutta. Tuo on hyvä vertaus. Sillä jäkälä, veli Augustus. Jäkälä odottaa, että sitä kastellaan. Sitten se herää. Minne sä menet? Mä ymmärsin juuri, että mä voi enää jäädä tähän kaupunkiin. Mut en mä voi vaan lähteä ja jättää mun muurahaisia tänne. Ne ei ansaitse sitä. Mä menen nyt ja tapan ne kaikki. Sen jälkeen mä tuun takaisin ja me mennään sinne jyrkänteelle. Olet sä varma? En. Mutta sitten kun se on tehty, sitten mä olen. Se jyrkän on ekin tapa katsoa. Haluaako se pois? Haluaako se ulos omasta liemestä? Se kävelee reunalle, katsoo alas ja miettii. Me siis todennäköisesti löydetään vaan nekin ruumis sieltä. Todennäköisesti. Mutta jotenkin mä en vaan usko siihen. En mäkään. Siksi mä menen nyt tappamaan sen, mitä mä rakastan. Joskus se on tervettä. Ei, en usko. Mutta joskus se on oikein. Oi Tamma, oi Tamma, saavuit luokses sen, mitä kätkin luumeen. On sun tuska tietää, se sinun täytyy sietää. Matkas oli unta, perillä vain lunta. Lumen alla. Mitä olitte mieltä? Kelpaako se ohjelmistoon? Se oli syöpää. Se oli hirveetä syöpää. Hevosen suusta kuulee totuuden. Me lähdetään tästä. Pärjäile. Sen teen. Se oli kaunis laulu. Niin on. Kuulin sen unessa, kun olin lapsi. Minä rakastan musiikkia. Minä harkitsin pitkään, tulisiko minusta lääkäri vai muusikko. Susta tuli sotilas. Sille en voinut mitään. Niin ne sanovat. Kaikki ihmiset. Mitä he sanovat? Että sille ei voi mitään. Vaikka oikeasti voi. Ehkä niin. Ehkä minulta puuttuu usko, mutta minä haluan olla hyvä sotilas. Ja sitä minä myös olen. Niin mä olen kuullut. Mitä sinä olet kuullut? Sen, minkä mä näin susta nyt, että sä olet kuolema. Niin. Mä tunnen teidät kuolemat. Mä olin itse joskus samanlainen. Sitten mä ryhdyin muusikoksi. Niin minä olen kuullut. Mua ei kiinnosta, mitä sä oot kuullut. Eikö? Minä olen kuullut Siberiasta. Sitten kiinnostaa, mutta en kysy. Älä sitten kysy, mutta vastaa. Ja minä kysyn. En. Mä lähden nyt. Älä mene. Ole kiltti. Kaverit. Mitä tämä on? Te ette voi. Ette te. Ette te. Tule takaisin Hämärästarok. Jatketaan. Minä kysyn. Sinä vastaat. Ei se ole niin pelottavaa. Mun ystävät. Kaikki. Mitä te teette kaikille mun ystäville? Niistä tulee aina samanlaisia. Kaikista. Kaikista tulee aina samanlaisia. Ja sitten sinä tapat heidät. Sinun täytyy. Koska he ovat muuttuneet. Niin mä tein. Mutta en enää. Meillä oli hyvä bändi.
puuttui rumpali. Ei. Meidän rumpali oli näkymätön. Se soitti näkymättömiä rumpuja. Mutta nyt se on ohi. Nyt kaikki päättyy. Niin päättyy. Minä tiedän, mitä sinä olet tehnyt. Mä en tehnyt Siperiassa mitään. Ei Siperiassa. Myöhemmin. Ennen evakkoa. Ennen kuin me tulimme. Sinulla oli veli. Se ei ollut enää mun veli. Se muuttui. Se satutti mua. Sinä tapoit hänet. Niin. Ja siitä sinut tuomitaan. Mut on tuomittu monta kertaa. Uudestaan ja uudestaan. Niin on. Nyt Eki teki sen sinulle. Hän jätti sinut yksin. Hän petti sinut. Ei. Eki on mun kaveri. Eki on mun viimeinen kaveri. Ja kaveria ei jätetä. Vaikka kaveri jättäisi sinut? Ei. Ei koskaan. Sitten sinä tuhoudut. Mun veli sanoi tuota samaa. Se sanoi, ettei kukaan halua oikeasti olla mun kaveri. Se sanoi, että mä olen sokea. Mä rakastin mun veljeä, mutta sitten se otti kirveen ja se oli pakko tappaa. Te olette kaikki samanlaisia. Mun veli, te kuolemat, te kaikki ihmiset. Niin olemme. Miksi sinä valitsit Ekin? Mitä hänellä on, mitä minulla ei? Siitä ei voi puhua. Sitten sinä tuhoudus. Et sinä minua tuomitse. Tuo rumpu tuomitsee. Kuuntele sitä. Se on vain tietokone. Niinhän te sanotte. Se on vain sitä. Se on vain tätä. Te ette ymmärrä. Mutta Eki ymmärsi. Siksi annoin hänelle käteni. Minkä käden? Tämän. Se leikattiin irti. Niin. Se kasvoi takaisin. Te katkaisitte sähköt. Ei se mitään. Sillä minä näen. Minä olen valo. Surkea soittaa pianoa. Niin olen. Mutta se ei estä mua soittamasta.
No, mä yritän nukkua tuolla. Ai niin. Nyt on yö. Mene vaan takaisin, mä soitan tätä ilman ääntä. Näin helvetistä unta. Jaa. Mitä siinä oli? Siellä oli kaikki ne kidutuskoneet ja muut vempeleet, mitä maalauksissa on. Kysyin yhdeltä vanhukselta, että minkä takia ne kaikki on siellä. Eikö me pärjättäisi vähemmälläkin? Selitti mulle jotain, että alun perin siellä ei ollut mitään. Ei edes piruja. Mutta sitten ihmiset itse päättivät, että osa ryhtyy piruiksi, toiset tekee koneet ja kolmannet menee niihin. Niin syntyi helvetti. Miksi? En tiedä, koska niillä ei ollut parempaakaan tekemistä. Mä taidan lähteä vielä ulos. Kävelemään kylmään kaupunkiin. Sulla oli ovi perässäsi. Mä en halua sun viimoissasi nukkua. Joo. Sen mä teen. Mitä sä näet? En ruumista. Entä sä? En mitään. Mitä me nyt tehdään? Ei mitään. Kai me nyt jotain tehdään. Ei me voida tehdä mitään. Ja se on ihan pirun loistava. Mä en usko. Mä en usko. Puita kasvaa tähän kaupunkiin. Eikä me voida tehdä muuta kuin katsoa sivusta. Tuu tänne, täällä on jäljet. Ei, käänny ympäri. Mitä? Tule takaisin sitä reittiä, mitä tulitkin. Ja mennään kotiin. Mitä me muka voidaan tehdä siellä? Odottaa, katsoa mitä tapahtuu. Voidaan juoda vaikka jotain lämmintä. Meidän koti on suuri autiopaikka, johon joko kasvaa puita, tai sitten siitä tulee iso, jumalattoman iso ostoskeskus, tai jotain muuta ikävää. Mä tiedän sen paremmin kuin hyvin. Mä tiedän, että kaikki pelastus on siinä limassa jossain tuolla. Mä halusin olla mukana tekemässä jotain suurta, jotain ihmeellistä. Mikä nyt on muuttunut? Mä en oo koskaan nähnyt itseäni, mutta sut mä näen. Ja sen, kuinka susta on tullut ihan samanlainen kuin mä. Ehkä vielä pahempi. Tuu takaisin, mä pyydän. En mä enää voi tulla. Kyllä mä tiedän, kunhan pyysin. Noin muodon vuoksi. Jotta voin sanoa pyytäneeni. Onnea matka, se on kolkkoa aluetta. Mä en taida koskaan olla tulossa takaisin. Et aina. Hyvästi. Hyvästi. Thank you.
Hieno sika. Eläimiä on hyvä olla. Minulla oli ennen oikeita sikoja, mutta sitten minulle tuli liian nälkä. Onko sulla tapana pitää ihmisiä kellarissasi? Luulin sinua sotilaaksi, miekan takia. Olen pahoillani, että tainnutin sinut. En muista siitä mitään. Sähkö tekee tepposiaan joskus. Tuntuu tekevän. Mikä ongelma sulla on äänesi kanssa? Ei mikään. En vain halua käyttää sitä. Pidän tästä äänestä enemmän. Loin sen itse. Paras tulee, kun itse tekee. Siksi pidän tietokoneista. Haluan laatia omat sääntöni. Minkälaiset säännöt olet sitten laatinut? Sääntöni ovat, että en ota osaa siihen, mitä tuolla jossain tapahtuu, mutta suostun säilyttämään heidän dataansa. Keiden dataa? Augustuksen tutkimusdataa. Saatan sen julki maailmalle, jos Augustukselle tai Ekille tapahtuu jotain. Et kuulosta puolueettomalta. Oletko sinä sitten? Oletko niin tieteellinen ja objektiivinen kuin väitetään? Poltin tieteellisen objektiivisuuteni kaasupolttimella. Voin samaistua tuohon. Oletko katsellut televisiota viime aikoina? En. Ei sieltä koskaan tule mitään hyvää. Vain maailmanloppu joka kanavalta. Niin. Ihmiset pakenivat tästä maasta, mutta valitettavasti heitä ei oteta enää vastaan muuallakaan. He eivät voi tulla enää takaisinkaan, joten nyt he vain kököttävät ja katsovat televisiota. Eikö tuo ollut tilanne silloinkin, kun he vielä olivat täällä? Niin, mutta ainakin he näkevät vähän maailmaa. Haluaisitko sä nähdä maailmaa? Minähän näen sitä täällä näytöiltä. Enkä todellakaan halua muuttaa. Täällä on kaikkea, mitä tarvitsen. Viini on hyvää. Se on omista rypäleistäni. Miten sä saat rypäleet kasvamaan näin pohjoisessa? Rakkaudella ja sähköllä. Entä kun sähkö loppuu? Sitten pelkällä rakkaudella. Pitäisikö sinun mennä? Tavoittaisit Ekin ennen pimeää. Missä hän on? Pienen patikkamatkan päässä täältä. Hän sanoi jäävänsä odottamaan sinua. Sitten mä kiitän ruuasta. Paras olisikin. Se on loppumassa. Joku päivä sun täytyy tehdä itsellesi se, mitä sä teet niille sun sijoillesi. Niinhän meidän kaikkien. Kaalia mä siihen istutin, mutta samurai siihen sitten näköjään kasvo. Onko tää kasvimaata? Ei tähän aikaan vuodesta, että tallo ihan rauhas vaan. No mäpä tallon sitten. Sä siis oot se muurahaisnainen, josta Eki aina höpöttää. Se mä ainakin olin. En mä ole ihan varma enää, kuka mä olen tätä nykyä. Jaa, sä oot siis niitä ihmisiä. Keitä ihmisiä? Niitä, jotka on vähän keitä milloinkin. Mun mies oli samanlainen. Ehkä, mutta mä en pidä siitä, että mua määritellään. Se on hyvä. Eki on sisällä. Ja ovi on auki. Mä olin hämmentynyt nuorukainen. Mä en tiedä oikein, mitä mä näin. Näinkö mä liian vähän vai liian paljon, mutta jotain mä näin eri tavalla. Mä en pystynyt suremaan mun äitini kuolemaa. Se vaan otti ja lähti ja jätti äidin kokoisen aukon eteiseen. Maria löysi mut. Tuo nainen tuolla ulkona. Se ei pitänyt musta kauheasti huolta, mutta se opetti mut kestämään. Ja samalla kun se opetti, mä aloin löytää asioita tästä talosta. Asioita, joista se ei välttämättä halunnut mun tietävän. Ja ne asiat antoi mulle suunnan. Ne asiat tuntuu antaneen mullekin suunnan. Olis vaan mukava tietää, mikä se suunta on. Minkä arvelet sen suunnan olevan? Kohti jotain hyvää. Jotain parempaa kuin mitä nyt on. Säkin siis luotat siihen aivan niin kuin Augustus. Augustus lakkasi luottamasta siihen. Niin. Ehkä se lopulta ymmärsi.
Mitä se ymmärsi? Että mitään suuntaa ei ole. On vain minä. Sä taidat olla vähän itsekeskeinen. Mä olen tämän tarinan kiinnostavin ihminen, sillä mä olen kirjoittanut tämän tarinan. Mä olen kirjoittanut sullekin sun tarinasi. Joten totta kai, mistä muustakaan tässä olisi kyse kuin musta itsestäni? Siinä voisi olla kyse siitä limasta. Ja toivosta meille kaikille. Mä luulin, että sä olisit ymmärtänyt. Siksi sä olet täällä. Mä luulin lopulta löytäneeni jonkun, jonka ei ymmärtää. No, mä en ymmärrä. Haluatko sä, että mä lähden takaisin? Ei ole mitään, minnekä sä voisit palata. Se kaikki on kadonnut. Kadonnut jonnekin näiden seinien toiselle puolelle. Mitä sä tarkoitat? Istu alas. Mä kerron sulle tarinan. Tai alun tarinasta, joka tulee jatkumaan. Onko mä siinä tarinassa? Et. Se sussa on niin hieno. Sun ei kuulu olla tässä tarinassa. Ovi oli auki. Älä pelkää. Haluan vain jutella. Sitä mä pelkäänkin. Etkä turhaan. Juotko jotain? Ei kiitos. Mä juon sitten yksi. Mutta käy taloksi. Tai mikä mä olen sua määräämään. Tää on sun talosi. Tää on sun kaupunkisi. Ja mä olen sun vieraasi. Me tiedämme, mitä te teette täällä. Me olemme kuunnelleet ja katselleet. Ja mä olen esiintynyt. Aivan kuin teatterissa. Mistä tiesitte, että teitä vakoillaan? En mistään. Mutta mulla on tapana esiintyä, vaikka kukaan ne katsoisikaan. Se on järkevää. Mutta mitä järkevää on siinä, että teillä on miekat? Sen minä olen halunnut tietää. Ei meillä kaikilla ole miekkoja. Me saamme itse valita aseemme. Me uskomme yksilöllisyyden voimaan. No miksi sä valitsit miekan? Siihen on kaksi syytä. Ensinnäkin, minä en pidä koneista. Niillä on yleensä oma tahto. Toiseksi, teillä kapinallisillakin on omat miekat. Kyllä meidänkin täytyy puolustautua. Eli siinä on jotain järkevää? Entä onko siinä, mitä te tutkitte? Ehkä. Ehkä siinä on. Mutta sitä emme saa tietää vielä vähän aikaa. Haluan, että jatkitte tutkimusta. Te olette siinä eteviä. Emme niin eteviä, etteikö olisi järkevää tulla rynnäkkölän sisään, ottaa se lima, viedä se jokin yliopistoon ja perustaa sille oma tiedekunta. Niin. Jos tekisin niin. Jos kertoisin sitä kenellekään, siitä tulisi julkista tietoa. Ja julkinen tieto on kuin kone. Sillä on oma tahtonsa. Joten sä haluat, että mä määritellään se sulle. Sä haluat tietää, mikä se on, jotta sä tiedät, mitä sille pitää tehdä. Kyllä. Ja niin te myös teette. Nyt tämä keskustelu muuttuu mielenkiintoisiksi, sillä mä kysyn, mitä sä teet, jos me ei tehdä niin kuin sä haluat. Se bändi. Ja Augustus. Kaikki tämän kaupungin asukkaat. Jos sinä teet jotain sille aineelle, jos sinä yrität ottaa sen hallintaasi, he kuolevat. Nyt meillä on yhteisymmärrys. Siitä en tiedä, mutta meillä on sopimus. Mitä sinä tahdot? Minä etsin tietoa. Tietoa siitä näytteestä. Hän kertoi siitä minulle. Hän kertoi, että se on täällä. Katso itse. Minä en ymmärrä. Sitä ei ole. Sitä ei koskaan ollut. Se on mahdotonta. Se on mahdotonta! Se on täällä jossain. Kerro minulle! Sitä ei ole. Sitä ei koskaan ollut. Sinä valehtelet. Kaikki sanoivat niin. Kaikki sanoivat niin. He valehtelevat. He saivat selville hyvin vähän. He eivät tiedä, mistä se on peräisin. He eivät tiedä, mitä se on. He eivät tiedä mitään. Heillä on vain teorioita. He eivät tiedä mitään, koska se ei halua meidän tietävän.
Iltaisin täällä on niin pimeä. Tulee sellainen olo, niin kuin joku olisi vetänyt mustan verhon tuonne ikkunanne tuolle puolelle. Että siinä menee maailman raja. Ja tässä on kaikki, mitä on. Sä tapoit ne. Sä tapoit ne kaikki. Ne oli jo kuolleita. Ne tarrautui sellaisten asioiden sirpaleisiin, josta ei näytu ehjää tekemälläkään. Ainakin nyt ne sai kuolla sellaisen asian puolesta, johon ne uskoi. Ja sä et huomaa siinä mitään ongelmaa, että sä päätit niiden puolesta. En. Ei ollut mitään ongelmaa. Niin vaan tapahtui. Niin vaan tapahtui? Niin. Niin täytyy tapahtua. Niin täytyi tapahtua! Miksi? Miksi sä teit sen niille? Älä kysy miksi. Kuuntele nyt tämän kerran, äläkä kysy miksi. Miksi? Miksi sä teit sen? Mä en tiedä. Kyllä sä tiedät. Mä en tiedä kuin yhden asian. Yhden asian. Ja se on ollut mun mielessä niin pitkään kuin mä vaan muistan. Mä löysin vanhan kartan täältä. Se johtaa kraatterille. Keskellä Siperiaa. Siellä sitä on. Sieltä meidänkin näyte on alun perin. Mä menen sinne. Mä otan kaiken bensan ja pirtun, mitä mulla on. Ja mä sytytän sen kaiken palamaan. Entä sen jälkeen? Sitä mä en vielä pysty kuvittelemaan. Ehkä mä tanssin. Liekkien keskellä. Taidan tappaa sut nyt. Miksi? Koska niin täytyy tapahtua. Koska sä veit multa kaiken! Sä viet kaikilta kaiken, koska sulla on joku uhmaikä! Mä en ole lapsi. Mä olen viallinen algoritmi. Mä olen se algoritmi, joka panee hanttiin. Sä olet se algoritmi, joka tuhoaa kaikki muut algoritmit. Mä olen se algoritmi, joka lopulta ymmärtää, että se ei tahdo olla algoritmi. Mä olen se ihminen, joka lopulta ymmärtää, että se ei tahdo olla murhainen. Mä olen se ihminen, joka ei tahdo, että sitä katsotaan kaukaa. Mä katson sua. Ja mä en näe mitään. Koska sä olet kaukana. Etkä sä voit tulla lähemmäs. Meidän välissä on niin paljon potaskaa. Ja se lima. Se lima on potaskoista suuri. Sä haluat tuhota potaskan. Kyllä. Ja rakastaa sua. Siksikö mä oon täällä? Kyllä. Ja siksi, ettei siihen ole mitään syytä. Se, että mä en tapa sua, ei tarkoita sitä, että mä tykkäisin susta. Sun ei tarvitse pitää musta, mutta anna mun lähteä huomenna aamulla. Se sotilas on tulossa. Mun täytyy taas liikkua. Onko sulla yhä se näyte? On. Mä en ole pystynyt tuhoamaan sitä vielä. Miksi uskot, että pystyt, kun hetki tulee? En tiedä. Sä et taida tietää yhtään, mitä sä oot tekemässä. En. Hyvä. Sotilaat tietää, mitä ne tekee. Kapinalliset tietää, mitä ne tekee. Kaikki tietää, mitä ne tekee. Ja ne kaikki on menossa kohti helvettiä. Sä olet menossa kohti jotain. Kohti tuntematonta maailmaa. Mä oon risua verhon sinne edestä. Ja sitten mä tulen takaisin. Ja sitten katsotaan. Mitä toi on? Se on sen valituslaulu. Se on sen sielunmessu. Se laulaa tuolla seinän takana. Yksin. Se on kaunista. Sitä se on.
Sanoko se tulevansa takaisin? Se sanoi, ettei se tiedä. Ei se tule. Ellei se pysty unohtamaan, ja se on vaikeaa. Pystyykö siihen kukaan? Andrei pystyy. Kuka on Andrei? Mun mies. Karvusee hänet vuosia sitten. Otan osaa. Hän kuoli merkityksettömän kuoleman. Se on kurjaa. Ei, päinvastoin. Se oli suurin lahja, mitä se koskaan saattoi saada. Se yritti etsiä merkitystä niin pitkään. Ensin sille, mitä se löysi sieltä kraaterista. Sitten sille, miksi meidän poika jätti meidät. Mutta lopulta se ymmärsi. Ymmärsi mitä? Se ymmärsi, mitä on musiikki. Sitä mä en ole koskaan ymmärtänyt. Se ymmärsi, että lopulta se on vain sattumanvaraisia ääniä, jotka tuntuvat meistä hyvältä. Niin on. Mutta musiikkia ei voi hahmottaa. Sitä ei voi alistaa. Se on vähän niin kuin mä. Se ei tykkää, että sitä määritellään. Sitten sä olet tajunnut ihan yhtä paljon kuin Andrei. Mene sisälle ja lukitse ovi. Minä en lukitse niitä koskaan. No, mene nyt ens jonnekin pois! Tule takaisin ja taistele, pelkuri! Miksi sä teit sen? Kerro mulle! Kerro mulle! Mä tapan sut!
Me tiedämme, miksi sinä olet täällä. Haluat tuhota meidät. Mutta sinua pelottaa. Sinua pelottaa, koska olet aina tiennyt totuuden. Totuuden sinusta itsestäsi. Totuuden siitä, että olet aina yksin. Mutta sinun ei tarvitse enää olla yksin. Sinun ei tarvitse enää pelätä. Sinä olet perillä. Olet yksi meistä, nyt ja iankaikkisesti.